Hyvää huomenta. Olisi vuorossa luukku numero 3, vanhan miehen rapsuttamana. Täällä yön hämäryydessä olisi tarkoitus etsiä luukku 3. Missä olet? On hieman hämärää, mutta jospas tuolla nyt. Ja täältä joku paljastuu, mikäs tämä ole? Lucia, se on Lucia, 3. Kolmonen on 3. Tuolla. Kylläpä täällä on hämärää. Noin. 3, 20 €. Jos löytyy 2 luukkua vielä 3, se on 20 €. Tää oli nyt vähän tällaista hämärää touhua, kun on niin pimeitä täällä. Jopa se heijastaakin tuo tämmönen upea lamppu. Tällainen näin, joka ei näy täällä pimeässä. Semmonen. Kaikesta huolimatta hyvää päivän jatkoa.